Kiitos. Käy kattoo sitä uunia. Aila avasikin tän jo. Tää on niin iso, niitä pitää niinku kuivaa aika pitkään ennen kuin se pystyy pistämään tänne uuniin. Niin tossa ehkä kuukausi sitten. Ja sit mä kuivattelin sitä. On siinä tuollainen pieni särö. Näissä on aina. Siihen tulee silikonikädet. Mutta nyt se pitäisi lasittaa. Ja sitten sillä on tämmönen kaveri, joka lasituspoltto ei ehkä ihan onnistunut. Niin mä ehkä kokeilen nyt, että jos mitä mä teen, mitä tapahtuu, jos niinku tää lasittaa toisen kerran. Siinä on myös tämmönen ihana reike. Väri pitäisi päättää nyt. No tässä tulee just se, että mä en oo keramikko. Joten niinku mulla ei ole sellaisia kattavia perustietoja lasitteista niinku oikeilla keramikoilla on. Kaupoista saa ostettua niinku tällaisia valmiiksi sekoitettuja lasitteita, jotka on niinku amatöörilasitteita vissiin. Näin mä oon vähän niinku käsittänyt, että näitä on tällainen helppo meikäläisenkin käyttää. Tässä on niinku tällaisia alilasitteita käytetty, mutta sitten niinku huomattavasti syvimmät tavallaan värit tulee näistä lasitteista. Sitten mä oon vaan alkanut tekemään ennen kuin mä oon tiennyt mistään säännöistä. Jos mä olisin ensin alkanut selvittää jotain sääntöjä, niin sitten mä olisin varmaan että en varmaan koske tohon tekniikkaan. Ensimmäisen kerran meikäläisen suihkulähteitä tein silloin just lopputyöksi ja niitä oli justiinsa täällä Mältirannassa itsessään. Mutta kyllä mua on niinku kiinnostanut kuvallinen tekeminen tavallaan aina teinistä asti rampannut kiasmassa, niin en mä ollut vaan tajunnut, että se voisi olla ammatti ennen kuin mä tapasin Anssi ja Marian. Eli Anssi Kasitonnin ja Maria Stereon. Niin sit mulla jotenkin pää räjähti, että ei voi olla totta. Joku ihminen tekee kahta asiaa samaan aikaan. Sitten mä uskalsin jotenkin myös haaveilla siitä samasta. Mulla on ollut jotenkin tosi selkeä semmonen niinku drive sinne suuntaan, että mä en ole tehnyt sillain B-suunnitelmia. Että mä oon nyt päättänyt kokeilla, että millaista tää elämä on, jos mä nyt teen näitä molempia. Et sit mä oon aika hanakasti mennyt sit siihen suuntaan, että se onnistuisi. Aido. Kiitti. Hyvä. Puhe. Siis tää kunnia kuuluu oikeastaan koko tiimille. Ei mua olisi vuoden rumpujen pakkaajaa ilman teidän rumpuja muun muassa. Että kiitos vaan koko tiimille. Onhan, no just hyvät. On ollut jo monta päivää. Ei ne nyt lakannut olemasta housuja. Ihan miten sä haluat sinne lavalle. Sä voit mennä vaan sukkahousuissa. No, menee päälle. Sä voit mennä vaikka ilman housuja. Niin, ai kokonaan. Jos on jotkut räjäyttäjätkin ollut ilman housuja. Tai siis ilman mitään. Varsinkin Jukka. Ilman rihman kiertämää. Niin rajua, kelkka kun mä mentin tänne lavalle. Kaikki mulla oli ihan järkevät, mutta se vantas. No mut siis se oli kun... Siis tää on No joo, en mä kerro tätä. Mut se kyllä houkuttaa sen takia, että miehet saa tehdä. Niin. Mutta en mä nyt sen takia itseäni uhraa. Uhraa. Tälle feminismin Mä laitan alttarille. tän heti laukkuun, että mä en hukkaa tätä mun palkintoa. Painttareilla on tulossa just tällä viikolla perjantaina uusi levy. 6. levy. Kun mä olin 18, 19, 20, niin se bändi jotenkin menestyi. Ja me päästiin aika hyvin keikkailemaan ja tekemään vapaasti uutta musaa. Ja sitten sit tavallaan siitä lähtien on ollut semmoista, että jos menee kuukausi
että ei ole päässyt keikoille, niin sitten tulee ihan semmoinen niin vainoharhainen olo, että onko mä edes olemassa. Hanna ja Iiti tekee Radio Helsingin haastikseen. Niin mä sit sain tän Turun Sanomien nakiin. Ninni? Olette vähän niin kuin puhunut asiat puhtaaksi jo lähteissä. Niin, tai siinä matkan varrella ehkä. Okei. Et jossain vaiheessa tehtiin ihan semmoinen valinta, että me mennään nyt ystävyys edellä. Ja se on niinku ollut tavallaan se avain siihen, että tämä bändi on näin pitkäikäinen. Ja ollaan edelleen niinku bestiksiä keskenämme. Ja hyvässä luomisvireessä. No joo, se kyllä auttaa siihen, että niinku ei ota liikaa niitä paineita, niin sitten tulee tehtyä kaikennäköistä. Oletteko te nyt varmoja, että me ei niinku sillä lennosta vaihdeta näitä sijainteja? Miksi vaihdettaisiin? No eilenkin me mietittiin, että missä sä oot? No ei kun se on aina pakollista sen suhteen, että mitä soittaa. Niin. Well, the fish is dry and the plants don't fit. There's no water. Pitäis varmaan ääni avata. Still drowning. Joo, mä siis tarkoitin mun tällaista vaan naaman leikkaamista. Sovituskoopissa voi reppupiltaa karkea. Sypsäjä, Regina lehtiä. Tunne sormuksia ja meihin voitetaan. Pehmeitä, koirapentutarhoja. Pieni ja nopea. Avatsivat kenties motorove. Juutsen kerrostalolle. Mä nyt kiljään. Kasvumarkkiskin hälyttää. Se on likaisu jo pahoille. Sillan alla on aurinkolasit jo puutto. Taitapaan antaa nyt mulle suko. Missä keskisormi, no täällähän minä. Ehkä vähän rankan näköinen operaatio. Mä en yhtään tiedä, millaiset virtaukset noissa pumpuissa nyt on, kun ne meni tonne alas ja mä en kattonut. Ne on nyt siellä. Ai tuolta tulee niinku noin paljon. Tää on nyt kiva, että näistä muistakin sormista tippuu, mutta mä en usko, että mä saan sitä mitenkään niinku tasaiseksi. Mutta että jos näistä tippuisi vähän vähemmän, niin se voisi olla vähän parempi. Nää olisi sellaisia mun lapsuuden lempikiviä. Sileitä ja pyöreitä. Hyvä. Tarvinko mä lisää näitä pieniä kiviä? Hirveä roudaaminen kivissä. Ihan ensimmäisiä on täällä oikeastaan. Mä olin aina jotenkin sitä tyytyväisempi, mitä jotenkin mönttimäisempiä ne oli. Sitten jos oli jotain niinku realistisia kasvonpiirteitä, niin ne kävi jotenkin vituttaa. Mä en tiedä. Siinä on joku tämmönen ihmeellinen estetiikka-asia. Tää on niinku flunssainen kaveri. Tuolta tulee kainaloista hikinen tyyppi. Tai niinku ensimmäisiä keraamisia suihkulähteitä, mitä mä tein. Ja sitten täällä on tämmönen onnesta itkiä. Siellä tulee tosi hitaasti niitä kyyneliä. Niin sit se vaan.
itkeskelee menemään. Sitten tuolla on tommonen pissaaja. Ihmisten mielestä on hauska katsoa niitä, niin sitten mä oon just näitä ensimmäisiä kiinni pistänyt aika monta kertaa esille. Että piti keksiä tavallaan uusia reittejä, mistä se vesi voi tulla tällä kertaa. Sitten nämä on vähän tällaisia niin kuin vielä astetta surrealistisempia kuin nuo ensimmäiset ehkä. Täällä on tämä mun kirjomisjuttua. Nämä on niitä viirejä, mitä mä oon tehnyt. Eli oon ostanut kirppareilta. Mulla on täällä itse asiassa valmiina odottamassa, jos mä haluaisin tehdä lisää viirejä. Niin sit noihin vaan pitäisi keksiä joku semmonen kuva, mikä peittää tuon vanhan kuvan tavallaan kokonaan. Mä en nyt ole yhtään varma. No, sen mä muistan, että missä se kaikista uusin levy on. Noniin. Koska mä just laitoin sen tänne. Tästä tuli aika kiva. Tästä tuli yllättävän, jotenkin tää matta toimii. Siis me saatiin tää vasta viime viikolla. Niin en ole kauheasti itsekään ehtinyt tutkia. Täällä on hirveä virhe. Mä oon pistänyt väärään järjestykseen nämä biisit tähän biisilistaan. Mutta kaikkialla muualla oikein, mutta sitten ne on tässä kannessa väärin. Viivakoodista tuli ehkä vähän turhan iso. Soita minulle kavastajaan. Taajuudet on kohdillaan. Nostan sulle hyvä tulevaa. Siitä mulle maksetaan. Joo. Katson sut täältä nurkasta. Kauan että sun on pakko sanoa sun rakaskun. Nää lasit katsin kaiken sähköpäreissään. Tää ääni on jo ihan lähellä. Ei, tää ei mulle yhtään ei. Miten niin? No ei! Näytäs nyt. Ei! Tosi hyvä. Ei! Ai mitä? The force, the people's force. Hit the enemy. Get down. Wait, sister, you're right, and you go in shame. Ensimmäinen äänite, jolla olen mukana. EBB. Meillä oli tämmöinen lukiobändi EBB. Voi että. Tää on 001. Kiva. No niin, me tehtiin siellä kaksi EPtä. Tää oli eka, mihin mä niinku tein itse kokonaan kannen. Joo. No, eka design. Siinä on mun vanha telkkari. Mut sit mä perustin myös tällaisen
Pint and We Fall -yhtyeen. Tämä on meidän eka demo. Baby. Ja me myytiin näitä 2 eurolla. Me oltiin samassa lukiossa. Mä luulen, että yksi iso, mikä vaikutti siihen niin kuin ystävystymiseen, oli se, että oltiin samassa musikaalissa, joka oli Tuomari Nurmio-aiheinen musikaali. Oltiin kaikki siinä ja sitten ehkä sitä kautta myös lähennyttiin, mutta olin tuntenut myös Ringo Niitin ja Sannan niin kuin sieltä lukiosta vähän aikaisemmin. Sitten me julkaistiin 2009 Hong Kong Baby. Yksi biisi oli jopa Yleksen jollain soittolistalla hetken ja sitten soitettiin isoilla festareilla siinä kesänä monta keikkaa ja sitten se oli jotenkin euforista ja ihanaa. Tehtiin sitten tämmönen meidän taiteellinen 3. levy, jonka nimi on Time is Right for Romance Baby. Tällä levyllä mun mielestä ensimmäistä kertaa tehtiin silleen, että kaikki tekee biisejä yhtä paljon. Tässä on käynyt pieni printtivirhe. Mä tein meistä tällaiset muotokuvat, juhlalliset muotokuvat, mutta aika tumma tuli. Aikaisemmissa mä olin ehkä päsmäröinyt enemmän, että mä tein ehkä enemmän biisejä, koska mä olin jotenkin mieltänyt, että tää on nyt meikäläisen bändi, kun se oli mun perustama. Mutta muut kapinoi sitä vastaan ja sitten tehtiin lopulta tämmönen yhteinen sopimus, että tämä yhtye on paljon rikkaampi, mikä on vain oikea päätös. Jos niin kuin, muuten tätä bändiä ei varmaan enää olisi olemassakaan, jos emme oltaisi lähdetty tämmöiselle linjalle jossain vaiheessa. Maria ja Marsialet 2 upeaa 7-tuumaista, kuvaseiska ja sitten ei voi kertoa hittibiisi. Ja sitten meillä on myös pitkä soitto, joka ei nyt ole tässä pöydässä jostain syystä. Anssi ja Marian duo lopetti keikkailun, niin sitten mulla jäi siitä niin kuin kovaa ikävää jotenkin sitä Marian vahvaa tulkintaa. Ja sitten tuli siinä niin kuin istuessa mieleen, että Marian pitäisi kyllä nyt päästä laulamaan johonkin, koska maailma tarvitsee Marian äänen. Niin sitten ajateltiin, että no, tällähän porukalla voitaisiin perustaa bändi. Ja näin tehtiin. Ei tää ollut mitenkään itsestään selvää, että mä alan tekemään soolomusaa, koska mun mielestä se oli sun ja Ville Pirisen idea, että mä alan tehdä soolomusaa. Mä en muista kyllä yhtään, että olisi ollut. Me oltiin jossain baarissa ja sitten te puhuitte, että te perustatte uuden levyyhtiön ja sen ensimmäinen levy olisi meikäläisen soololevy. Sitten mä ajattelin, jasso, no tehdään sitten sille. Ykka ja ykka tulee. Kaikki sormet,
oli ystävällisiä teille tänään. Joku siinä niinku livenä esiintymisen jännittävyydessä on semmoinen, mitä ei voi oikein feikata millään muulla. Mutta se on semmoinen, en osaa ihan täysin sanallistaakaan sitä, mutta on ollut myös aikoja, kun sitten ei ollut niin paljon keikkaa, niin kyllä siitäkin selviää hengissä. Mutta kyllä mä mieluummin valitsen sen keikkailun kuin ei keikkailun. Kiitos. Kummeli. Kiitos. Toi sun paita on ihan hirveä. Welcome to my jungle. Tehdään on haistelin olla. Ai sä teet ykköstä. Tää on yleensä aika pahoin nää nollaset. Niin. No eipä oo hyvää tämäkään. Mahtavaa. Haluatko molemmat? Ei. No niin, moikka ja kiitos. Turvallista kotimatka. Tää kirjonta tuli vähän sellainen vahingossa. Mä olin ajatellut, että no niin, nyt minä erikoistun. Minusta tulee suihkulähdetaiteilija. Mutta sitten tää jotenkin kiilasi siihen väliin. Että en mä tätä kauhean kauan ole tehnyt, mutta tässä on melkein niin kuin kaikki, mitä mulla on jäljellä, niin on kiva päästä edes jostain teoksista eroon, ettei kaikkea tarvitse säilyä täällä koko ajan. Ja ymmärrän toki, että nämä on sellainen helpompia hankkia kotiin, laittaa seinälle. Mä en ole halunnut siis pingottaa näitä, että mä haluan, että nämä on sellaisia seinävaatemaisia. Tää on sen tulevan levyn kansi. Tää niin Forever Band. Auringonlaskut ja horisontti. Tai tuo on se kukka-aurinkoja. Ja sitten vuoristojen välissä on tämmöinen laakso, jonne mä teen sit hahmoja enemmän. Jotain ehkä ihmishahmoja. Nämä on saanut jotenkin ihan alusta asti kauhean positiivista palautetta ja se on ollut jotenkin inspiroivaa. Niin sitten meikäs tässä pistellessä, jos ihmisten mielestä ne on jotenkin kivoja. Tuskin tekisin tätä nyt tässä, jollen olisi käynyt taidekoulua. Se aika paljon viitoitti. En mä ehkä sinne hakiessa ollut edes ymmärtänyt, että mihin tässä ryhdytään tavallaan, kuinka kokonaisvaltaiseen asiaan. Tietty se on oma valinta, että sitä jatkaa ja tekee ja toteuttaa, mutta ehkä se koulu oli sitten niin kattava ja siinä sai semmoisen tietyn ammatti-identiteetin jo siitä, että se on ollut semmoinen, mistä mä oon sit pitänyt kiinni. Ja tavallaan saanut sieltä semmoisen, no sanotaan vaikka kipinän, että mä haluan ainakin nyt kokeilla, että miten tää elämä toimisi tällainen kuvataiteilijana. Irtarilahden pohjalta tilahtanut viina raivojen kauppoja. Ei tarvitse mun tehnyt kalkua. Dracula verta kertaan pussissa lukeni. Salmio